Puhalla. Puhalla. No niin, morjesta. Pitkästä aikaa video. Ollaan kaverikaan Mäntyharjulla pääkräfteilemässä ekaa kertaa. Yön ylireissu olisi tarkoitus vetää tonne Haukkavuorelle päin, missä kävi viime vuonna pyörällä. Niin katsotaan miten menee. Sää oli vähän sateinen, kun ajeltiin tänne päin, mutta nythän näyttää viimeisen päälle hyvät, jopa vähän liiakin lämmin. Eiköhän tässä uinti virkistää, jos pääkräftistä pulottaa jonnekin. Ei siinä, me jatketaan matkaa tästä, just päästiin lähtemään. Hyvä vaikuttaa. Laatu, kontentti ja pukkaa. Hyvä, tää menee. Nyt kun on pohjaevä, niin menee suoraankin. Varmaan sääli asuu tommosessa. Hankeen näköinen mesta. Joko nykii? Tää on iso haukka. Kohta mä oon kiinni siinä sun uistimessa. Kohta mä oon kiinni siinä sun uistimessa. Bison! Oh jee! Vittu se pääsi irti. No niin. Kato kun mulla oli tuo systeemi tossa, niin lasit siis, niin no, ei tota tarvi kuvata. Se on jotain. Pieni rantautuminen. Matkakumppani olut koitu. Sun olut koitu kohtaloksi. Rantautua. Sama oli eilen. Isoissa oluissa, pienissä panimoissa. Nää ramppas koko ajan kusella. Mä nautin hyviä craft-lonkeroita. Kävin kerran. Varmaan. Kusi vai ne linnunmunat? No hyvä. Kusi on kirkko. Sentään. En mä odota, että sä järveen meet, mutta aina slaikkari piilo. Jäädäänkö me tähän? Jäädäänkö me tähän yöksi? Samassa riipparissa. Kyllä. Ai niin. Ai niin, sulla on kaikkea sellaista vielä. Varmaan missä ne aurinkorannut. Rinkas. Totta kai. Ei tästä ihan heti ole. Yksi operaatio. Ai niin. Pitää heti tajuta laittaa tää toimimaan. No niin. Eipä sitä siinä.
Tää kyllä uskomaton, että sato vettä kun tultiin ja nyt on hyvä aurinko paistaa vaan. Niin. Alatko jano juo? Ei saatana mä... Voi vittu, ei tätä yhdellä kädellä operoi kyllä. Aaratas. Suomen kesä kuuluu vähän niinku toi raita teille. Niin nyt kuuluu. Tiedätkö sitä? Oo, mä itekin joskus noudattanut sellaista sääntöä. Täällä mä nyt vaan meen enkä mitään voi. Videon ehdoilla. Ei tästä tullut yhdellä kädellä mitään tästä melomisesta. Joo, nyt mun pitäis katsoa. Nyt on. Ota. Hyvinhän se menee. Oho! Hyvät pohjarupinat. Ei kai se nyt mitään meinaa. Ei toi pohja haittaa mitään, se reikä tulee. No ei periaatteessa. Tää? Ei periaatteessa niin. Pitstoppi suoritettu. Matka jatkuu kaukaisuuteen. Tuolla näkyy, että ollaan ihan kuin joku lomakylä. Niin. Kato kääntyy. Niin menee. Ja jääkö sun pohjaa ja väri sinne? Hei, mikä toi on? Toi on ujellus. Siimoista. Jumala. Lonkero. Kiitoksia. Saat erineen, kun laitat kengät näin. Ai vitsi. Kato, siinähän se pysyy. Joo, mulla on tuolla hikinen sukkakin siihen kaveriksi. Siis ujeltaaks noin siimat? Joo. Mä ajattelin, että sun veneestä tulee ilmaa ja se ulisi. Sen verran mä tiedän tästä. No joo, olet kokenut kalamia. Melkein saan kalankin olla. Niin säätämään saadaan aavinkaa tai tuota. Joo. Ja onko sitten polkaisulla? Hei, Kimi, pelotareissulla. Pelontareissulla. Noin, törmättiin saatana. Nyt noin sun alumiiniputket puhkoita mun veneen. Jep. Niitä on hyvät terät kuitenkin. Ehkä mä laitan tän kameran pois. Virveli tulilla. Osti. Tippu tässä kameran järveen, niin pääset vakuutuksen piiriin vähän. Lonkerot ja kaikki kamerat sekaan. Se on kyllä harmi, jos lonkerot menis järveen. Laitettiin virvelit tulille, osti päiväluvan tänne. Tai se kalastonhoitomaksu päiväkohtaisen maksoi tuossa 6 € ja paha mun mielestä. Hyvä tarkoituksenhan se menee. Jimille onkin koko vuoden kattava valmiina, niin noin vedellään tässä vähän Jimi jo pari pikku ahventa ollut kyytiin, mutta on tuollaista catch and release meininkiä, koska ei niitä nyt voi ottaa, kun tässä on vielä niin monta tuntia ennen kuin päästään leiriin ja se on tilalla koko fisu sitten. Mutta joo, sieltä se tulee. Yrittää saada kuikkaparista kuvaa, ne on tuolla edempänä. Ei meikäläisen mukana ole vehkeellä saa kuvaa, mutta Jimille on tietysti hyvä kamera mukana. Katsotaan, miten käy. Paljon matkaa jäljellä. Ei oo paljon. Ehkä 15 kiloa. Ei se oo mitään. Ei tosta on Mäntyharjulle enää kuin pari kilsaa. Joo. Tai pari kilsaa säännökseen ja sit se on vähän niinku niin vasemmalla, mutta Paljon sille terassille oli? se on just Hei.
Oh. Oli ainakin. Ehkä se saattaa olla muuta. Noniin. Ei oo kyllä iso jos on. On pikku ahve. Sopivasti just siinä. Kohteliasta. Laat se mikä kompleksi. Oho. Hyvin on mennyt. 2 tuntia 36 minsaa. Oispas muut pojat mukana, mutta kun ei oo. Seppänen selittämään siihen tauotta asioita. Joo. Kyllä. Kyllä tänne yksi selittäjä mahtuu. Kuvasit sä just. Joo. Ollaan myös menty Kurkiniemen ravintolaan, ajateltiin ottaa yhdet juomat siinä. Syödä jotain pientä, kun yllättävästi maha kurnii tällaisellakin reisulla. Samalla voisi vähän tyhjentää veneen settitankkeja. Rauhallista on ollut. 1 moottorivene nähty ja ketään muita oikein. Pari naista oli kajakkeilla, tuli vastaan. Himi siellä oli heti lapa pystyssä tietysti morjestelemaan. Kuulemma kuuluu tehdä niin. Taitaa vielä pari kilsaa olla. Pikkuhiljaa. Katsotaan sit jäädäänkö keskustaan yöksi. Mikä oli? Raju reissu, jos on aurinko paistanut koko ajan. Tää on kyllä ihan ok. Ei oo liian kuuma. Kumitkin pois paahtunut, jos aurinko paistat koko ajan. Niin. Nyt on komea miestä. Kohta joku karahka persees. Niin. On vai?
Kato jo. Mennäänkö tosta tonne isommalle väylälle? No siinähän se kivikko näkyykin. Aivan varmasti jo. Kaunistahan se on. Upea mäntyharjusaha siellä. Luontoa etti on vuosituhannen ja muotoutunut tuota maisemaa tuohon ja päästään nauttimaan. Yhden käden pelottaa. Eihän siitä mitään tule. Kato joo. Komea joku vanha monarkki. Tässä on virtaa jo. Niin on. Huomaa heti kun lähtee menee ihan miten sattuu. Tota. Pitää kattoo kartasta, että jääkö me mennä tosta tonne jo vai onko se tän sahan jälkeen? Ei kun se on tuo rautaseillan jälkeen. Joo. Wow, mikä maisema. Sattuko? Up in the Tony's ass. Vähän sanoin, että siinä käy niin. Ja niin, siinä käy. Itse vähän suunnittelin reitin. Oot valinnut kyllä sellaisen luontonähtävyyden nyt tähän väliin, että ei oo toista ollut vielä. Nautin nyt kun näet. Toisella puolella on ihan hyvä. No kato, siellä on vaikka mitä. Eläimiäkin löytyy. Kyllä. Oikein joku betoni rakennelma tuolla. Ollaan joku tällainen haitakoppa. Lisää luonnon kauniita nähtävyyksiä. Rautatiesilta. Upea. Lupaus oluesta. Mies menee kuin moottorivene. Tässä jää jälkeen saakeli. Näköjään. Vasemmalta ohi. Onko hyvä? Yllättävää. Niin, kato lisää makkaraa. Oi jotte. Ei kerta puoleen yön. Seppäsen pitäisi olla melomassa täältä. Nyt on miesten työtä. Vasta tuulee. Ei niin mukavaa.
Nyt on kova vastatuuli. Miehet on vaikeuksissa. Vaahtopäitä lyö. Yritetään päästä eteenpäin, mutta epätoivoton 7 kilsaa tätä. Oi luo. No, katsotaan mitä tulee. Saattaa joutua muuttaa vähän matkan määränpäätä, kun voi olla, että ei miehillä voimat riitä. Noniin, nyt lähtee laituun otteeseen paikkaan. Tuolla on niin kova vastatuuli, että ei tullut melomisesta yhtään mitään. Lähtää Puukkovuoren laavulle. Vai mitä? Puukkovuorelle. Joo, Puukkovuorelle. Sinne. Käydään kattoo. Eiköhän me se löydät. Tää menee ihan omin voimin nyt, kun on myötätuuli. Ei oo lonkero. Ai jaa. Okei. No joo. Muutetaan vähän reittisuunnitelmaa, palataan vähän takaisinpäin ja jatketaan toiseen suuntaan. Ei tosta ei tullut mitään tosta Isoselän ylittämisestä. Ihan liian raju taalla. Ja tuuli. Se oli oikein vaahtopäätiski, niin ei päässyt eteenpäin oikeastaan ollenkaan. Kova homma. Ei mitään, jatketaan matka. Ei paha siis. Myötä tuulee, niin mehän ollaan kohta perillä. Myötä tuulee, niin kohta ollaan perillä. No, ollaanko me kartalla? Ollaan. Mites nää kämpin seikkailumatkat, kelpaako? Aivan hyvin. Aivan hyvä. Ei tarvi niin suunnitella kaikkea millitarkasti. Ei edes senttitarkasti. Leppo saa menoa. Jaa, pitäisikö ne aallot ottaa vastaan? Nehän laantui jo. Aika tällainen eroottinen liike. Vasen käsi vähän kramppaa. Kyllä tää tästä. Mä oon ihan varma, että tulee YouTubessa copyright infringement. Flagatty video. Bon Jovi soi videolla. Matka on yllättävän kova. Vielä on matkaa jäljellä. Vai paljon ojimi? Ihan just perillä. Säät ei oo pahemmat ollut kuitenkaan. Pyhäselän jätti tuulta lukuun ottamatta. Se oli 11 metriä sekunnissa. Sanoisin, että 9,5-10. No, tehtävissä. Myötätuuli niin ihan tehtävissä. Joo, tässä kello 7. Kohta ollaan perillä. 11 ollaan. 10 viimeistään. Katottat mun lautta. Se kääntyy aika paljon. Mun menee kuitenkin suussa. Hyvä homma.
Nyt se taas sukelsi. Pyörii. Onhan tosta kun ei käytä. Ai ja. En tiedä erottaisiko tästä, kun 4K-resoluutiolla voi kropata aika paljon. Otto menee kaikki. Mhm. Last chance. Voi. No Jimi, maistuuko vielä matka? Ei oo enää paljon. Ei oo näin kuin 20. Helppoin kilsoin. No. Totta. No siellä on hyttysiä enemmän kuin missään, missä mä oon ikin nähnyt. Voitaisiin käydä kun se keisarin lähtee. Siinä on ainakin laituri. Tää? Mennään. Siellä vasemmalla. Siellä on hyvät pitkospuut. Tosta tulee toi vesi alle, se tulee siitä lähteestä. Siitä vaan hörppäämään. Keisarin lähde. Keisari Aleksanteri ensimmäinen pysähtyi virkistäytymään tälle vuolasti raikasta vettä pulppaavalle lähteelle 10.6.1803. Joo. Hauska paikka. Hauska, mutta nähty. Vähän pilkistää. Päästään vielä laavulle, niin on hieno ilta. Jossa se Man of Action tulee täältä. Kysyt ollaanko me menossa mökkeille takas yöksi. No ei. Portoin, että ei. No ei ollut. Mä ajattelin sen takia Faijakin varmaan soitti, että tarvitsen tulla hakemaan mönkiä meidät sieltä keisarille. Ei tarvi. Jatketaan matkaa. Urheet seikkailu. Eikö sä sanonut, että me jäädään tänne yöksi? Sano. Noniin. Ehkä se luulee, että me ollaan maitoilla tullut. Kova luotto. Ei ole eka kerta, kun mun reissut menee pieleen. Tää nyt kaverinkaan voi mennä pieleen. No ei. Pakko onnistua. Se ei ole varmaan enää kuin 4 kilsaa. Katsoin. Se oli aika selkeä, kun se näkyi siinä niin samalla katsauksella tavallaan. 5,8. Niin, mutta se on joku... Siinä on jotain ekstraa oltava. 2,3 on toho. 3,8.
Voiko mukaan olla? Tasan 6 kilsaa. 6 kilsaa. Ei se paljon heittänyt se mun arvio siitä. Niin. Kerro 1,5. Ihan kohta. Pistetään vähän vauhtiin, niin ollaan se ihan kohta. Ei oo yhtään paha. Ei oo yhtään paha. Laitetaan vähän vauhtiin, niin ollaan siinä paljon aikaisemmin. 5 kilsaa. No se voi olla, kun me ollaan 2250 nyt. Paljon se on? 700 metriä ollaan tultu siitä. Mites sä sanoit meillä on? 5,5. 4,8. Näin se paha ole. Koko ajan lyhenee matka. Miten kannattaako sit katsoa uudestaan ennen kuin ollaan vaan sieltä perillä. Tulee paha mieli. Komiat on kalliot. Oho. Sori. Mä oon täällä kattelemassa maisemia. Pistä. Hieno ilta tulee. Kili. Ei vittu, et kelannut sitä eka. Et kelannut sitä. Kato. Onko hauki? Kato, sieltä se tulee. Ihan vitu solmusta. Jettähän se on. Sun onkeskaan nyt. Häh? Mä oon tää sun onkeskaan nyt ihan sotkus. Ole hyvä vaan. Se iso. Jettä. Onks iso? Ei. Näytä. Kato, saatiin reissulla kalakin. Jumalauta reissu hauki. Noniin. On se kuva. No joo. Päästään kasvamaan. Mahtaa olla vihana. Sinne se meni. Hyvä. Koht perille. Kohde näkyy jo. Aurinko paistaa. Erinomaista. No niin, selvittiin kohteeseen. Pikkasen hieno ilta. 27 kilometriä. 2704. Melkein 10 tuntia myöhemmin. Hyvä reissu. Hieno paikka. Vesi on lämmintä kuin mikrotettu maito. Perkele, pakarat jotenkin jumatti. Oi saatana, että on vaikea kävellä. No niin. Nyt sattuu hanuri. Oi vitsi. Komea mesta. Kamat purettu ja
vähän yritetty asettua. Mutta olipahan reissu. Oli. Helvetin kova. Mihin ottaa kovite? Ai. Perseeseen. Sattuu aivan saatanasti, kun olisi hakattu mailalla. Mulla on käsivarret ihan aivan loppu. No ei pysty nostamaan käsiä. Aloittelijan tehty vähän reissu. Se on, ihan ekaksi pitää ottaa niinku täysiä vaan heti. Sillähän se menee täysin. Täysin. Ja mä mittasin reitin hyvin. Kannatan niin. Silmämääräisesti. 16 se on se 16 18-30. 30. Sinne siihen osu siihen. Joo. En mä pysty kävelemään kunnolla. Kivaa. Menkää jotenkin backrafteen. Seppäsen melomiset. Ai saatana. Pitäisikö nyt tulia vaan laitella? Ei tässä laitella. Pystyykö Suomen kävelemään? Jää niin. Lintusoppa. Ai jumalauta. Kova reissu. Oho. Hän jättää Pohjanmaan kautta. No niin, helkki kylki. Päädytään ihan samaan hömpyyn. Hyvä kamaa. Jes, täällä ollaan. Eli siinä toi hyttysverkko. Joo. Siis se on siinä sama. Jep. Ai niin, no joo. Niinhän mä sanoin. Joo, niin. Ai toi on kyllä erikaan. Tuota ainakin hyvin suojas sitten. Niin. Mitenhän tää nyt rakentus? Onks tässä? Joo. Arvaa mitä. Tässä ei tullut mukana köysiä. Niin kuin näissä kaikissa muissa tulee. Onneksi mulla on varaköysi. Onko? Oh. Mitä vittua? Niin mulla on 2 ollut näitä kaikista tullut köydet mukana. Mä otin just yhden tollaset köydet mukaan. Tuntuu, että ei riitä tää mikä tässä on mukana. Voi vittu. Nää on, kato. Ikettu tän muun. Ei. Tai ainakin tossa. Tattis. Noin, notski valmis. Jalkapallia pätkien. Komeat maisemat. Vähän vihainen Jimi. Tykkäs Woodlandereista ihan saatanasti. 0/5. Woodlanderin tarppi muun muassa lämmitti mieltä. No, unipaikat on kuitenkin tuolla suht jiirissä, että pääsee kyllä nukkuu tarvittaessa. Maisemat ihan siistit. Vähän tossa jotain mökkeilemä häiritsee meidän hienoa iltaa tässä, että on tietysti aina sääli, mutta tuleton ja kohta tosta Jimi uhkaili viskikahveilla, niin ehkä tästä ilta vielä hyväksi muuttuu. Kyllä. Hyvät tuulet tosta portugalilaisuuksia. Täysin tyhjästä syntyi jotenkin tuo tila, kun siinä sai nostettua palloinen. Keskuspuolustuksen selusta Antoine Griezmann ja Ronaldo tuolla. Kakkamasala. Tää maistuu ruoka. Joo, että on todella hyvä. Lämmintä. Kyllä näissä maisemissa kelpaa syödä. Haluatko lisää suolaa? Kiitos vaan. Mä lykkään purteni laineillen ja järven poikkisen ohjaan ja lasken salmia saarien tuon pienen Poukaman pohjaan. Ja rannalla Lahden tyynen sen on tuoksuva tuomilehto, koti peippojen, kerttujen, keväisten ja laulujen tuoksujen kehto. Mut varjossa lehdon vilpakhan sen on neitonen tumma tukka, mun leppäkerttuni keväinen, mun lauluni lempein kukka.
Mä yksin soutelen yössä ja laulelen hiljakseen. Ja katson vierellä venhon, kuin leikkivät väreet vee. Ja aaltojen laellapa aatteet, myös mulla ne karkeloi. Ne eele purteni entää, en seurata niitä voi. Ja tuonne ne aatteet kiitää, kodin armahan valkamaan. Siellä äitini varmaan valvoo ja vuottavi pojuttaan. Mut aatteita paljon jää purten jälkeen. Jäi impeni ihana sinne, suru mielellä rannalleen. Oi, onkohan taivaan alla vielä onnea suurempaa, kun keskellä kahden lemmen näin lempien soutaa saa. Hyvää yötä. Hyvin nukuttu. Ei käynyt ketään muita täällä leireilemässä. Ja kahdesta saa olla tässä. Tarpii jo irrotin äsken maasta. Että ei satanutkaan. Hieno aamu. Se on aamupäivällä ennustettu sateita. Ja sen verran jumis. Saattaa mennä patikka hommiksi tuosta leiristä tonne tielle ja soittelee kyydin hakea sit siitä. Ei ehkä lähdekään meloa tonne kovaa tuulea ja sitten vielä 5 kilsaa. Tee siinä aamupala hommiin. Se ei pidä paikkansa. Se on sellainen, että keittää. Saakelinmoinen sääntö. Onks täällä huussi? Katsotaan mikä pommi tää on. Sehän meni sissipaskaksi kun huussi oli ampiaispesä. Jumalauta mikä kuhina kävi kun avasin oven. Oho. Mikäs jalois? Olisiko vähän aurinkoa tullut? Ehkä. Läikittäin kun viskonut vasta aurinkorassa vaan miten sattuu. No, leiripakat ollaan lähdössä. Nimi pakkailee oleelliset ylsyt ja lähdetään tosta tonne mettää kohti katselemaan, että mistä löydetään tie. Ja mahdollinen hakupaikka. Kaikki paska tuli tänne melomalla veneen kyydissä ja nyt kaikki lähtee kantamalla. Ei paha. No, kello on toki noin 2 kassia, mutta Jimillä oli sentään rinkka ja nyt on hieno etureppukin. Ei saa. Onks hyvä? Aika hyvä meininki. Miellyttävää. Tää on muuten operaatio saattaa rinkka helppo. Mä voin auttaa. Pitäis nousta. Ei tarvitse auttaa. Oi. Oi. Joo. Kaunista. Noniin. Mä voin ottaa ne. Kaikki rojut tulee kyydissä. Onko se, mihin sä laitat sen tölkkipussi? Okei, joo. No, joo, mä voisin kantaa, mutta ehkä mä tästä nää omat säkit kantoo tästä vaan. Noniin, ollaanko valmiit lähteä? Okei. Videolla se näyttää ihan muulta, mutta ei se mitään. Ei me tästä päästä. Tässä ollaan. Joo.
Takaisin. Hyvin alkaa. Ylös. Siellä oli polkukin tuolla toisella puolella. Mihin se menee? Kiertää varmaan tän kallion. Mennään se. En mä tiedä. Voi tostakin mennä. Ei parempi mennä polkuun. Huhhuh. Hyvin alkoi. Ois pitänyt käydä ehkä vähän tsekkaa sit polkuun. Tää on ihan perustas mereissulla. Minä vähän estän. Jumalauta. Nää käy käsiin aika pahasti. Ollaan kävelty 15 metriä. Huhhuh. Ja paljon raskaampi osuus kuin meidän eilinen melonta. Kannat näitä säkkejä. Ei. Tässä on tällä liukas kallio just. Niin joo, sekin vielä. Siinä on tosia juuria, mitkä antaa vähän rappusta. Vittu, että paino. Onko paino? Joo, joku vääntää vastaan vitusti siinä. Mene. Huhuu. Päästiin metän läpi Puukonvuoren laavu parkkipaikalle. Tänne olisi kuulemma kyyti tulos. Toivottavasti löytää tänne asti. Voi olla vaikea koittaa selittää sitä sitten autoille. Ja... No, katsotaan. Kyyti tuli. Pojat selvis tosta mökillä. Noniin, selvittiin. Jee, tänne mammasta huolta. Niin, moro. No niin, nyt on himassa. Pitkä reissu takana. Oli erittäin hauskaa. Tälleen eka pitempi melontareissu kaverin kanssa. Niin tosiaan 27 kilsaa siitä tuli veivailtua ja pientä vastoinkäymistä, kun kohde joutui sitten vaihtamaan se hirveän vastatuulen takia. Siellä vaahtopäätä vastaan taisteltiin backrafteilla, niin eihän siitä tullut yhtään mitään. Nyt on tosiaan jo himassa ja kamat purettu ja kohta vois mennä vähän se saunaan ja suihkuun. Niin, toivottavasti jos jaksoit tänne asti katsoa videoa, niin nautit yhtä paljon meidän matkasta, kun me itse nautittiin paikan päällä. Ei mitään, ensi kerralla sitten ehkä jotain pyöräkontsaa. Pitkästä aikaa jaksais kuvailla jotain pyörähommia. Niin. Ei siinä, kiitos taas ja seuraavaan. Moro! Kuin leikkivät väreet vee. Mitä kävi? Uudestaan. No niin, uusi otto vielä.